Foreign Service Institute. Conversational Finnish. Unit 5. Tape 2. Useful phrases for repetition. Onko teillä seisova pöytä? Onko teillä solmiopakko? Onko teillä tanssia? Onko teillä anniskeluoikeudet? Cartoons for repetition. Mitä rouvalle saa olla? Minä otan jotain kalaruokaa. Saako olla jälkiruokaa? Onko hyvää jäätelöä? Mitä herra juo? Viinilista, olkaa hyvä. Pitäkää silmällä hattuanne ja takkianne. Comprehension exercises. Puhelinpalvelu. Number 1. 031. Arvopaperi- ja valuuttakurssit. 13.10. Ei. New York. Dollari. Osto 3.64. Myynti 3.66. B. Lontoo, punta, osto 8.76, myynti 8.83. C. Tukholma, kruunu, osto 0.87, myynti 0.88. D. Frankfurt, markka, osto 2.01. Myynti 2.02. I. Tokio, jeni, osto 0.017, myynti 0.0017. F. Rupla Clearing, osto 5.65, myynti 5.68. Number 2. 013. Nimitiedotus. Ei. Nimet. Kenellä on numero 289190? Sen omistaa Pekka Koivunen. Osoite on Töölön katu 28A. B. Nimet. Kenellä on numero 826700? Sen omistaa Kalle Virtanen. Osoite on Tarkampujan katu 82C. C. Nimet. Kenellä on numero 682526? Sen omistaa Ville Jokinen. Osoite on Järvenpää, Haarajoki. D. Nimet. Kenellä on numero 326805? Sen omistaa Tuomas Kettunen. Osoite on Papinkuja 4A. Number 3. 012. Numerotiedotus. Ei. Numerot. Mikä puhelinnumero on Niilo Nikkasella? Nikkanen. Ja mikä oli etunimi ja osoite? Niilo. Ja osoite on Pakilantie 2D. Numero on 495836. Kiitos, kiitos. B. Numerot. Mikä puhelinnumero on Matti Juntusella? Juntunen. Ja mikä oli etunimi ja osoite? Matti, ja osoite on Pääskyntiä 6B. Numero on 864195. Kiitos, kiitos. C. Numerot. Mikä puhelinnumero on Onni Kolehmaisella? Kolehmainen. Ja mikä oli etunimi ja osoite? Onni. Ja osoite on Vuosaaren tie 16B. Numero on 968056.
Kiitos, kiitos. D. Numerot. Mikä puhelinnumero on Kaisa Väyrysellä? Väyrynen, ja mikä oli etunimi ja osoite? Kaisa, ja osoite on Töölön katu 18B2. Hetkinen vain. Numero on 478564. Kiitos, kiitos. Number 4. Halo, onko tämä huonepalvelu? Ei ole. Tämä on pääravintola, numero 7. Huonepalvelu on numerossa 6. Voisinko varata teiltä pöydän yökerhoon? Ette valitettavasti. Yökerhon numero on 1. Voisinko kysyä samalla myös saunasta? Vaimoni ja minä haluaisimme mennä saunaan tänä iltana. Onko teillä erikseen miesten ja naisten saunavuorot? Saunavaraukset voitte tehdä numerosta 8. He voivat järjestää teille yhteisen saunavuoron. Hyvä. Entä pitääkö huonepalvelu huolen pesulapalveluista? Ei, vaan teidän täytyy soittaa numeroon 2. Minulla on vielä yksi kysymys. Vaimoni haluaisi päästä kampaajalle. Mistä voin varata ajan? Keskuksen kautta numerosta 1. Ja jos lähtöaikanne muuttuu, voitte soittaa vastaanottoon numero 3. Number 5. Yritän saada herra Jokea langan päähän. Asuuko hän hotellissanne? Täällä ei ole kirjoissa ketään sen nimistä. Hän on siellä kongressissa ja ehkä ravintolassanne tällä hetkellä. Hyvä on. Yhdistän teidät ravintolaan. Halo, ravintola Hesperiassa. Olkaa hyvä ja etsikää herra Joki puhelimeen. Olen pahoillani, mutta hän lähti juuri täältä. Voisinko ottaa vastaan sanoman hänelle? Kiitos. Olkaa hyvä ja sanokaa hänelle, että hänen lentonsa on peruutettu, ja hänen pitäisi ottaa yhteys lentotoimistoon. Number 6. Älä istu siihen, se tuoli on rikki. Mutta etkö sinä halua istuutua tähän? Tästä näkee näyttämön paremmin. Älä pane käsilaukkoasi kaiteelle, se saattaa pudota. Älä ole aina sanomassa, mitä minun pitäisi tehdä. Saatan nousta ja lähteä. Haluaisitko juoda jotain ennen kuin näytös alkaa? En. Älä vaivaudu. Voimme mennä ulos jälkeenpäin. Älä puhu niin kovasti. Häiritset muita ihmisiä. Paras sinäkin olet sanomaan. Sinut voi kuulla teatterin toisessa päässä. Jos sinä kuulisit paremmin, minun ei tarvitsisi huutaa. Number 7. Kalle, unohditko, että meidän piti mennä kutsuihin tänä iltana? En, mutta minun piti olla töissä tavallista myöhempään. Meidän täytyy kiirehtiä, muuten myöhästymme. Niin, en haluaisi loukata maisteri Virtasta. Oli hauska, että hän kutsui meidän, ja olen odottanut kovasti tätä iltaa. Maisteri ja rouva Virtanen ovat aina oikein vieraanvaraisia, ja heidän vieraansa ovat aina oikein mielenkiintoisia. Oletko valmis? Lähdetään nyt. Reading exercise. Söisinkö kansallisia herkkuja? Me tiedämme hyvin, että joka maassa kansalliset ruuat ovat mielenkiintoisimmat. Eivätkä vain ole mielenkiintoisimmat, vaan myös parhaat, koskapa ne osataan valmistaa oikein. Mutta miten osata valita oikeat ruuat? Menkäämme siis ruokalistaan. Mikä voisi olla hyvää alkuruokaa? Kaikki pienet liha- ja kalaherkut sekä tietysti leipä ja voi. Mutta parhainta ovat kuitenkin suomalaiset keitot, erikoisesti madekeitto. Pääruuaksi suomalainen valmistaa kalaa eri tavoin. Suolaaminen on paistamisen ohella suosituin valmistustapa. Kuuluisin on graavilohi. Yksinkertainen paistettu silakka on todella hyvä ruoka. Tunnetuin suomalaista liharuista on karjalanpaisti. Erikoisherkku taas on poron käristys, varsinainen lappalaisruoka. Kesäisin tiettyyn aikaan rapu on aivan kansallisherkku. Silloin ravintolatkin on koristettu punaisin ravun kuvin. Oikein rapujuhlia pidetään. Jos olette Suomessa kesäaikaan, jolloin torit ja kaupat ovat täynnä vihanneksia ja marjoja, voitte syödä halvalla maailman parhaita tomaatteja, hedelmiä ja marjoja. Jälkiruokana suomalaiset juustot ovat vallan mainioita. Pyytäkääpä esimerkiksi pohjalaista leipäjuustoa. Entä sitten juomat?
Ryypyiksi meillä on erinomaista viinaa, nimeltään Koskenkorva. Olutta on useita kotimaisia lajeja. Maistakaapa myös suomalaista kuohuviiniä ja likööriä. Tervetuloa Suomeen ja hyvää ruokahalua. This is the end of Unit 5, Conversational Finnish.